Hei Harri, mikä on tämän päivän teema? Tässä. Saksiniekat. No kyllä mä tiesin. Tänään vieraanamme on kalamestari Martin Söderström, jonka kanssa valmistamme paahdettua siikafileetä sekä piimäkastiketta ja siikatartaria. Ja nautimme rapuja. Luvassa on muutenkin raputietoutta, mutta nyt ruvetaan kokkaamaan Harrin kanssa. No niin, nyt kun meillä on kala superasiantuntija, niin mä haluttaisiin nähdä tuosta yksi siiafileointi ja sitten jos sen voisi laittaa kraaviin vielä. Eli kraaviinhan tulee merisuola, sokeri ja tilli, jos haluaa. Eiks vaan? Kyllä, niin. Ja siitä tulee sitten siikatartari, niin mä teen sen muun tilpehöörin siihen. Eli mä vähän pilkon punasipulia, tilliä, ruohosipulia, ja sitten siihen tulee siianmätiä, vähän majoneesia, sitruunaa, sitruunan kuorta ja sitten sekoitetaan. Mutta lähdetään näillä liikkeelle. Ihanat raaka-aineet tässä. Tämä kuulostaa hyvältä. Siikatartariin tarvitaan muun muassa ruodottomia Benella-siikafileitä, karkeaa merisuolaa, sokeria, majoneesia, sitruunaa ja ruohosipulia. Koristeeksi vielä siian mätiä ja tilliä. Kuule, sä oot sun titteliltäs kalamestari, mutta voisiko sua kutsua myös rapumestariksi? Mä ollaan kavereiden kanssa sovittu, että mua kutsutaan Euroopan mestariksi. Oho! Ai että! Onko sillä jotain tekemistä ostereiden kanssa? Se on ostereiden kanssa tekemistä, mutta voi, totta kai voi, rapumestari, kalamestari. Oot sä avaamisen Euroopan mestari? Kyllä. Mä avaamisen nelonen. Kyllä mä oon taas kovassa seurassa. Mä en saanut edes mitallia. Mut neljäs harvoin saa mitään mitallia. Se on yleensä se, joka jäi ilman. Kyllä. Voi ei. Onko se jäänyt vaivaa? Ei se ole jäänyt vaivaa, koska ne oli ihan sairaan nopeita avaajia ne muut. Mä olin niinku sellainen semihyvää, ne oli ihan sairaan hyviä. Okei. Okay. Mä olin ihan tyytyväinen, no, niin. Nyt ihan hidas ollut. Oli siellä muitakin yrittänyt. Mä en ole koskaan avannut. Mä oon syönyt muutamia kertoja ostereita. Se on ollut miellyttävää. Mut hei, minkälainen, jos palataan näihin rapuihin, niin minkälainen rapuvuosi nyt on? Siis tänä vuonna on ollut todella hyvä rapuvuosi. Eli rapua on tullut hyvin. Ja sanotaan, että kaikilla tällaisilla on merkitystä lämpötilalla ja muulla, niin kuin kuoren kehittymiseen ja tämmöiseen. Kyllä. Niin mitä sä sanoisit nyt näistä sitten tämän vuoden ravuista? Onko ne isoja ja onko kova kuori vai onko sopiva vai miten? Se kuoren kovuus riippuu siitä, että missä vaiheessa on sitä tai kuoren luomista. Eli sehän jos se on luonut kuorensa just ennen rapukautta, niin sulla on pehmeämpi kuori. Joo, jos se on just... No eikö ne mene aikataulun mukaan? Ei me. Menee ihan villinä. Ne menee ihan villinä ja pahimmissa tapauksissa rapu voi yhden kesäkauden aikana vaihtaa kuorta 3 kertaa. Ja aina väärä aikaa. Aina väärä aikaa. Ja yleensä silloin, kun se kuoren se luo sitä uutta kuorta, niin se on piilossa, eikä se tule mertaankaan. Niin. Joo, joo. Koska silloin on pehmeä kuori ja se ei ole pysty niin sanotusti taistelemaan. Joo, se on avuttomana siellä. Kyllä. No niin, missä vaiheessa tämä menee nyt, tämä siika? Siinä on suolat ja sokerit. Siinä on suolat, sokerit ja tilli, jos haluaa. Itse en käytä tilliä ikinä kraavisiiassa. Fantastinen uutinen. En mäkään. Ei, siika on niin pehmeä makunen, että niin, se peittää sen. Laittaisi pahaa makua hyvään siikaan. Siis kyllä. Harri ei pidä tillistä kovin paljon. Meistä tuli kaverit heti. Ei, niin. Harvahan tykkää, joka siis ymmärtää. Mutta mennään eteenpäin. No mutta laitetaanko me nyt tilliä vai ei? Ei ihan, laita nyt vähän. Sulla on tilli mun mielestä tuolla. Niin just sekin nyt, vielä. Niin se riittää. Niin. Juu, ei laiteta. Ei laiteta. Mä tykkään tuollaisista. Kyllä. Toi on niin kuin... Voi sit vaan fileet. Fileet on graavissa. Joo, paperi. Vastakkain ja paperi päälle. Ja meillähän on tossa sitten niin kuin valmiit graavatut fileet. Kauas ne on ollut graavissa. Mikä on nyt ollut hyvä? 3,5 tuntia. Mun mielestä se on sellainen hyvä. Periaatteessa 2 tuntia riittää, mutta 3,5 on. Siitä voisi vetää yhden fileen, niin sulla se käy niin näppärästi, mä otan nää, niin vedä semmoista kuutiota siitä. Nahattomaksiko? Joo, nahattomaksi ja sitten kuutiota. No niin. Me käydään nyt äkkiä kurkkaamassa, että miten toi rapu syödään, eli ravun käsittelyä käydään katsomassa. Heinäkuusta alkava rapukausi kestää aina lokakuun loppuun asti. Nyt on aika kuulla vinkit ravun käsittelyyn. Kun lähtee
rapua perkaamaan, niin se A ja O, että sulla on hyvä rapuveitsi. Apuna voi myös käyttää pähkinänsärkiä, että saa rikottua niitä kuoria, jos tarvii. Maksunahkakin auttaa. Helposti tulee vähän haavoja. Yleensä mä aloitan sillä, että mä otan sen pyrstön irti, joka jälkeen mä sitten saan sieltä panssarin alta juotua mehut ja otettua rapuvoin talteen. Sitten kuorin ravunpyrstön, sen jälkeen siirryn sitten saksiin. Saksissa varsinkin se pähkinänsärkiä voi olla hyvä vapu. Itse tykkään leikata sen irti sieltä, mikä sitten tietysti vaatii vähän enemmän, vähän paremman veitsen siihen. Isoissa ravuissa pitää sitten muistaa, että siellä saattaa olla sellainen rapu tai rusto, joka periaatteessa auttaa sitä rapua murskaamaan. Eli se saattaa olla vähän hieman ikävän tuntuneen suussa, niin se pitää muistaa poistaa sieltä. Siis ravun syömisessä ehdoton A ja O on hyvä seura. Se on siitä siellä kaikki lähtee yleensä. Itse syön ravut yleensä paahtoleivän päälle, voita, ravunpyrstöä, saksia, tuoretta tilliä ja avot. No siinä tuli rautaisannos rapujen käsittelystä, mutta mitäs toi siian käsittely? Mitä sä teet nyt? Joo, nyt mä vähän putsaan tästä tätä vähän filettä ja sitten laitetaan se nahattomaksi. Niin saadaan sitten kivan näköistä. Ai että! Noin se vaan menee. Tuossa on semmoinen juttu mun mielestä, että tuossa pitää olla vähän rohkea. Niin, toi on vähän semmoinen. Jos sitä alkaa niin kuin nyhrää, niin siitä ei tule mitään. Mä oon kokeillut pari kertaa. Toi on vähän semmoinen juttu toi. Mä osaan ton ihan ok, mutta sitä tulee tosi harvoin tehtyä. Niin sit kun joutuu TV:ssä sen tekee joskus, niin aina on semmoinen pieni paniikki, että... No onneksi sä panit toisen ihmisen tekee sen, että no, tämä oli vähän se... Se oli kalamestarin hommakin. Niin. En uskaltanut haastaa itseäni nyt tässä. Ehkä se oli hyvä. Sentti kertaa sentti palaa tästä. Joo, se on aika hyvä. Et siis tartari, kun tehdään siikatartari, niin jotkut hakkaa se ihan pieneksi. Nyt kun toi on toinen kraavattu hyvä siika, niin mä haluan, että se on pikkasen niin kuin isompaa palaa. Siinä on niin kuin enemmän makua. Niin, ja siinä on vähän pureksittavaa, koska meillä on tämä majoneesi tässä ja kaikki. Että se ei ole semmoinen, ei ole niin mössömäinen. Ei järjestetä kilpailuja siitä, että miten siiasta otetaan nahka, mutta ei järjestetä myöskään kilpailuja niin kuin ravun kuorimisessa. Ei, koska se pitää tehdä niin kuin ajan kanssa ja sehän on se koko rapujuhlan ideakin, että pikkuhiljaa ja periaatteessa koko ilta syödään rapuja, niin no, ei ole kiire. Miten keräät sä pyrstöt siihen lautasen reunalle? Vai miten sä syöt? Mä yleensä kyllä kerään enemmän niin kuin ne päät sitten siinä ja niin, lautaselle ja siis pyrstöt menee... Meneekö ne paahtoleivälle? Menee paahtoleivälle, niin. Kyllä. Joo, okei. Okay. Minkälaiset on hyvät rapujuhlat? Kyllähän joku ystävien kesken aina, tai perheen tietysti. Niin. Sehän on ne parhaat. Yleensä minkälaisia? Tuo juhlava tilaisuus, niin se tekee yleensä se tilanne tekee siitä. Ja sitten ne ravut tietysti, kun ne on hyviä, niin se tulee vielä parempi juhla. Milloin, mitäs ne saadaan hyviksi? Hyviksi? Niin. No, nehän pitää kuitenkin keittää. Tai sitten ostaa keittää. No, meillä Erikssonilla, meillä on yli 100-vuotis vanha resepti, jonka mukaan me keitetään meidän ravut. Ja se... Haluatko paljastaa sen? En. Se on salaisuus, liikesalaisuus. Okei. Okay. Kyllä. Meillä on kaksi rapukeittäjä, jotka sen tietää. Okei. Okay. Tiedät sä? En. Säkään et. Sä et voi paljastaa sen. Ei. Siinä on tarkat mittasuhteet, missä mennään. Niin, no. Elikkä ne keitetään hyvin ja jäähdytetään ja annetaan olla siellä liemessä. Joo, ja siinä, se tärkein siinä on se, että kuinka nopeasti sen saa jäähdytettyä. Aha. Se on todella tärkeä, varsinkin jos ne haluaa, että ne säilyy pidempään. Okei. Okay. Yleensä... Jos kotona keittää, niin se olisi niin kuin hyvä syödä seuraavana päivänä viimeistään, koska sit se kotijääkaappi ei ole tarpeeksi tehokas. Just. Eli niin kutsuttu pilaantumisprosessi lähtee jo käyntiin siinä. Mutta kun me taas kalatukussa tehdään se hallitusti ja saadaan lämpötila nopeasti alas, niin me voidaan saada niihin jopa 7-8 päivää myyntiaikaa, just, niin sanotusti, tai syömisaikaa. Ja sitten jos on isompi rapu, niin yleensä se tarvii sen, että se suola ehtii kunnolla imeytyä. Se on vähän kuin hummerikin, niin mun mielestä sellainen äsken käytetty hummeri, niin se on vähän suolaton. Mutta taas jos se on käytetty pari-kolme päivää aikaisemmin, niin siinä on niin kuin suolat kohdalla. Okei. Okay.
Ja jälkiruokka kuuluu tietenkin myös hyvin rapukesteihin, mutta me käydään nyt katsomassa, miten omenahilloa tehdään uunissa. Omenasesonki on ehdottomasti kuumimmillaan. Nyt mä näytän teille maailman helpoimman omenahilloreseptin. Pilko happamia omenoita uunivuon pohjalle. Lisätään sinne kohta pari desiä vettä, 1,5 kiloa hillosokeria, kanelitankoa, esimerkiksi tähtianiksia, mikä ikinä makumaailma sinua miellyttääkään. 150 astetta ja semmoinen 1,5 tuntia. Sen jälkeen ei muuta kuin kanelitangot ja muut kuivamausteet pois vuuasta, ei muuta kuin soseutukseen. Ja hei, nämä omenan kannat kannattaa myös säästää. Mä teen itse niistä omenasiirappia, keitän vaan vettä. 1 osa ja 1 osa sokeria ja laitan ne kannat sinne mukaan, niin saat ihanan omenasiirapin vaikka puuralle käytettäväksi. Ja valmis hillohan menee lopuksi sitten puhtaisiin purkkeihin sinne jääkaappiin odottelemaan. Okei, missä mennään nyt? No, mä rupeen tekemään. Eli nyt mulla on tää siian tartari täällä, eli se on tekeytynyt tuossa majoneesissa. Siinä oli siis vähän sitruunan kuorta, siika oli kraavattu, siinä on vähän tilliä, punasipulia. Ja sitten koristellaan siian mädillä, laitetaan ehkä tuosta vähän kruunutillin kukkaa ja muuta. Mutta rapujen keitosta mulla on hyvä tarina. Mä olin kerran keikalla yhdessä saaressa. Joo. Mä olin tilannut 2 tuntia ennen keitetyt ravut sinne. Ja kun mä menen rantaa odottaan sinne toiselle puolelle mantereelle, niin mä kuulen, kun se pakettiauto pysähtyy, että se rapisee siellä autossa. Mä toivoin tietysti, että noin menossa jonnekin muualle, ja sitten mä avaan sen, niin silloin 600 rapua siellä. Elävää rapua, ja juhlat alkaa 2 tunnin päästä. Mitäs sitten? Se on tekemätön paikka. Potkasi oven kiinni ja sanoi, että sä voit lähteä. Ja sitten mä soitin kaikki kaupat, jotka myy rapuja ympäri Helsingin, ja otin taksikuski, joka lähti kiertämään, ja se sai 5 eri kaupasta saatiin. Sitten on kauan aikaa, niin silloin ei vielä rapui myyty niin paljon. Niin se sai ne 600 rapua aikaiseksi ja mä lähetin tälle raputoimittajalle laskun siitä. No niin, mennään eteenpäin. Mennään katkolle. Jaha. Ohjelman toisella puoliskolla jatkamme ruoanlaittoa kalamestari Martin Söderströmin kanssa ja valmistamme pahdettua siikafileetä sekä piimäkastiketta. Tänään vieraanamme on kalamestari Martin Söderström, jonka kanssa teemme siikatartaria ja paahdettua siikafileetä sekä piimäkastiketta. Ohjelman lopuksi tietysti maistelemme ruokia ja Linnean ja Aleksin valitsemaa viiniä. No niin, eli sitten meidän toinen ruoka on paahdettua siikaa, joka tehdään sillä tavalla, että meillä on toi kraavattu siika jälleen. Mm-hmm. Leikataan siitä paloja ja sitten tämmöisellä tohottimella ja liekillä paahdetaan vaan se niin kuin nahan puoli siitä. Fantastic. Sen kanssa tulee piimäsoosi. Kuulostaa oudolta. Joo, mutta se ei ole niin outo, vaan se on ihan se itse asiassa hyvä. Siihen tulee piimää, majoneesia, disonia, tilliä, suolaa, sokeria, vähän sitruunaa. Okei. Martin voisi tehdä sen. Kiitos. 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 Ootko just piimäsoosimestari? No. Ootko tehnyt ennen piimäsoosia? En oo. Nyt teen. No niin, se sopii tämän kanssa hyvin. Joo. Paahdettuihin siikafileisiin käytämme Benella siikafilettä ja niiden seuraksi tehdään piimäkastike muun muassa piimästä, majoneesista, sitruunanmehusta, Dijonin sinapista ja hienonnetusta tillistä. Millaista vastuullinen kalakauppa on? Ja onko se niinku, kuinka tärkeää tämä vastuullisuus siellä kalakaupassa? Nykyajassa totta kai vastuullisuus on todella tärkeää. Ja mitä se oikeastaan tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että me seurataan hyvin tarkkaan WWF:n tekemää kalaopasta. Joka on kuluttajille tehty tällainen lista kaloista. Kalakannoista, mitkä on turvallista syödä. Siellä on liikennevalot, on vihreällä olevia, on keltaisia olevia ja on punaisella olevia. Pelottavaa. Punaiset on sellaisia, että niitä tulisi välttämään. Ja keltaiset, että harkitusti. Joo, ja vihreät sitten on sitten vapaata riistaa. Vapaata riistaa niin sanotusti, kyllä. Okei. No, nyt tohotellaan. Sieltä se lähtee. Kato, kun se kipristää tuolla lailla. Tiedätkö, miksi se kipristää? Se kutistuu sen tuore kala kipristää. Onks näin?
No joo, siis periaatteessa niin ehkä se ei tässä ole, kun tämä on jo kraavattu. Mutta jos sä kalastat kalan ja sanotaan 2 tunnin päästä se on fileoitu ja sä laitat sen pannulle, niin sehän menee ihan semmoiseen kippuraan. Kyllä. Ja sen takia se on ihan hyvä, mutta siihen on hyvä sit laittaa esimerkiksi se kala pannulle, leivinpaperi ja toinen paistinpannu päälle. Pieni paino siihen, ei mitään kauhean painavaa, että se pysyy suorana. Joo. Jos haluaa syödä ihan freessiä tai sitten fileoi sen, panee 0 kaappiin eli mahdollisimman kylmään jääkaappiin ja sitten seuraavana päivänä. Selvä. Ja tämähän oli tuore, tämä oli eilen nostettua kalaa. Kyllä. Tuolla Savontaimenen Rautalammen laitokselta. Eli kasvatettua Benella-kalaa. Benella-kalaa, okei. Eli se on sitä terveellistä ja kaikin puolin niin kuin... Joo, Benellan ideahan siinä on, että se on, niin kuin, se on hyvää sinulle sekä ympäristölle. Niin justiin, joo. Ja varsinkin Itämerelle. No mut hei, kerro vähän noista liikennevalokaloista, että mitkä on esimerkiksi sellaisia arveluttavia ja mikä on niin kuin, tilanteen mukaan ja mikä on tosi ok, niin jotkut esimerkit. Siis kuluttajalle helpoin löytää varmasti vastuullinen kala on suosia MSC-sertifioituja tai ASC-sertifioituja. ASC-sertifioitu kertoo, että se on kasvatettu. Joo. MSC on sitten, että se on villiä kalastusta. Just. Noin, niin kuin, sillä pystyy varmistamaan, onko sitten tonnikalasäilyke tai kalan tiskistä, niin että se on, että silloin se sertifikaatti, MSC tai ASC, niin silloin sä oot ihan varmalla. Sen jälkeen sitten nämä punaiset ja keltaiset, niin ei periaatteessa pysty muuta kuin lukemalla ottamaan selvää. Tai kysymällä kalatiskiltä, että onko vai joo, ei. Joo. Mutta sulle ei ole mielessä mitään sellaista kalaa, esimerkiksi mitä ei olisi niin kuin syytä kalastaa tai syödä? Nyt rupeaa tulemaan kyllä kaiken näköisiä. Tämä MSC-kalastus tulee enemmän ja enemmän esimerkiksi, niin tulee tällaisia vastuullisia. Näitä tulee enemmän ja enemmän, mutta otetaan nyt joku esimerkiksi Pietarin kala, mitä nyt harvemmin kuluttajakaupoissa enää löytyykään, mutta se on sellainen, joka on punaisella. Mä oon ikinä kuullutkaan sellaisesta kalasta, oot sä? Pietarin kalasaalista. No siitä. Kyllä. Kyllä mä oon Pietarin kalasta kuullut, mutta en ole varma ikinä. Missä se elää? Se elää Atlantissa, joo. Välimeressä. Mutta jos otetaan sitten ihan tavallinen turska esimerkiksi, niin meillä on kantoja, jotka on punaisella, meillä on kantoja, jotka on keltaisella ja sitten on vihreillä olevaa kantoja. Eli se on hyvin, se voi mennä hyvin alueellisesti. Mitäs tarkoittaa se kanta? Niin kuin, että tarkoittaako sitä aluetta? Aluetta, kalastusalue. Joo, just. Ja turska on sellainen kala esimerkiksi, se pysyy hyvin pitkälti niillä paikoilla, missä se on kasvanut ja sä pystyt. Ammattikalastajat tuolla Ruotsissa ja Puolassa, ne pystyy sen kalan väristä jo päättelemään, mistä kannasta se kala on. Me päästään kohta maistelemaan näitä herkkuja, mutta sitä ennen me maistetaan vähän viiniä. Hei, meillä on sellainen systeemi, että Alex ja Linnea aina valitsee meille viinin tähän ja he laittavat tällaisen saatekirjeen, jos viinistä kerrotaan. Täällä sanotaan näin. Ravuille sekä vaalealle kalalle sopiva viini tulee teille Itävallasta. The Butcher White Cuvée on 3 rypäleen maukkaan raikas sekoitus. Makumaailmaltaan viini on kuiva, keskitäyteläinen sekä keskihapokas. Ja mun mielestä tästä viinissä on ihan ilman muuta parasta tää etiketti. Niin. Koska tää on mieletön. Onkohan maku yhtä hyvä? Niin, katsotaan. Itävallan viinit yleensä yllättää. Erittäin hyvin, mä tykkään. Sopii varmasti rapujen kanssa. Joo, mä uskon kanssa tosi hyvin. Mä luotan teihin. Ei ole ihan se mun niinku heti lemppari, mutta niin. Rapujen kanssa varmasti ihan. Sieltä tulee se rapujen suolaisuus. Kyllä. Tän viinin rapakkuuden kyllä toimii varmasti. No mut nyt maistetaan tätä siikaa. Siikatartaria ja tätä, miten tää oli loimutettua? No se on vähän niinku paahdettu. Paahdettu oli se oikea sana. Ja piimäkastike, älkää unohtako piimäsoosia. Sitruunainen ja sinappinen. On hyvä. Meneekö on. Viini tämän kanssa? Vois mennä jo. Joo, toi johan niin. Muuttui kyllä, heti. Kyllä. Tuli jotenkin pehmeämpi. Mites tartari? Vois mikä olla pahaa, missä on sitruuna? Tähän ehkä tilli häilyvästi sopiikin. Kato, hyvä. Aina oppii uutta. Joo.
Ja tässä vaiheessa me käydään katsomassa ensi viikon, mitä tänään syötäisiin ruokalista ja sen jälkeen me nautitaan ravuista. Maanantaina Alex tekee kanasalaattia parmesaanikastikkeella ja Linnea valmistaa makaronilaatikkoa lihaliemellä. Keskiviikkona on vuorossa ruusukaalipasta Alexin kokkaamana ja Linnean torstain ruoka on nyhtömakkara. Harrin kanssa teemme perjantaina kylmä savulohi pannua, croissant vuokaa ja puolukka smoothieta, kun vieraaksemme saapuu itse Alex Nurmi. Hirveä ääni. Herkku. Mutta se on sallittua. Tämä herkullisuuden ääni tulee. Miten sä otat sä tämän pienen tälleen? Eh. Et sä syöstä olekaan? Ei, mä syön, mä purasen sen. Mä en käytä peistä ollenkaan, kun mulla on vielä terveet omat hampaat. Oolalaa. Mutta tää veitsi on kyllä ihan näppärä. Hyvin no näin menee. Mä en oo oppinut sitä koskaan käyttää. Syöttekö te ihan kaiken tuolta? Ihan kaiken. Näin kato. Siellä oli yllätyskuori. Miks se tuli se pienikin? Pienikin se tulee, joo. Hei, sitten on tällainen vinkki, että jos on lapsia rapujuhlissa mukana ja ravut tuntuu liian vaikealta, niin voi tarjota katkarapuja, että niillä on jotain näperittävää. Kyllä. Näppärä idea. Näppärä idea. Ja me aletaan nyt rakennella meidän rapujuhlissa paahtoleipiä, jotka pursuilee ravunpyrstöjä. Oikein hyvää viikonloppua kaikille ja ihania rapujuhlia niille, ketkä niitä järjestää. Kiitos seurasta. Moi moi! Moi.